Uudelleen viivaan Karvonen. Lehtosaari. Mikkonen. Mikkonen käyttää keskustaa, sitten Karvonen toiselle puolelle Lehtosaari ampuu ja ampuu kiekon maaliin. Tappara siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon, kun 5.18 on avauserää jäljellä. Pelastuksia. Hirvonen viivaan Tarkiainen ja sinne painuu kiekko maaliin ja Kalpa tasoittaa lukemat 1-1. Sieltä se Kalpan tasoitusmaali tulee, se on roikkonut aika kauan. Kalpan vuoro lähtee nostamaan hyökkäystä. Näin tulee sieltä sitten Saari, Sundgren ja kiekko pomppii maalin edustalla ja sinne painuu. Halonen iskee kiekon maaliin ja Kalpa johtaa 2-1. 12-15 pelattu ottelu kolmatta erää. Kalpa johtaa 2-1 ja näin tulee sitten Ollille vetopaikkaa, Kammals torjuu eteensä. Kiekko jää pelattavaksi ja Olli lyö irtopala maali ja se on Ollillekin kauden avausmaali ennen tätä ottelua. Hänellä yksi syöttöpiste tähän alkukauteen ja sieltä se vaan Olli sitten kiekon lyö tuonne kilpitorjunta ja nyt on Kalpalan paikka iskeä kiekko tyhjään Pakariselle pelata siitä kauden 7. maali. Pakarinen siirtää kiekon tyhjään maaliin Kekarainen.